Linda! Kato, pitkästä aikaa. Mitä äijä täällä tekee? Samaa kuin sinäkin. Niinku kenelle sä vakoilet? Ota suklaata. Tässä oikein maistaa Keski-Euroopan suklaaperinteen. Ja vastuullinen tuotanto lämmittää tontun sydän. Vieläkö sä olet pukilla hommissa? Mistä muualta saa 10 kuukautta vuosilomaa? Ole hyvä. Teidän kaupan kannattaisi ottaa favoriinasta mallia. Are you listening? Damn.